Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä jutellaan tällaista parkour-peliä, jossa tulee aina jossain kohti kysymyksiä, niin sitten niistä pitää valita kumpi on. Ja tässä onkin nyt ensimmäinen kysymys ja mä oon laulaja. Niin nyt mä sain follower, eli seuraajia, niin joo, ja nyt mulla on 5K seuraajaa. Ja seuraava kysymys on, mikäköhän? Mulla on joku tällainen mikrofoni juttu tässä, mutta näin. Mä oon cosplayer. Ja mä näytän vähän hassulle nyt. Mut juu, sehän ei haittaa. Nyt taas seuraava pariin. Joo. Mikäköhän seuraava? Tätäkin jotain voltteja, kun mä hyppin. Mutta seuraava. Me ollaan balleriina. Eiks ookin nyt makee? Meillä on aika paljon seuraajia. Ja en mä tehdä. Mä kokeilen. Eiks toi ja niinkun ottakaa se. Ja en mä jaksa laskea. Mä laitan jotain nyt, niin joo. Tän ei varmaan kiinnosta. Mä en tiedä miksi mä nyt kuvasin tän kohan, mutta joo, jatketaan. Ja niin, mennääs. Mikäköhän on seuraava kysymys? Mä en yhtään tiedä. Ja siis mä teen huomenna sen. Mä en tiedä milloin tää siis tulee, mutta 27.6. teen kello 12 sen piilosta seuraajien kanssa, joten niin. Ja no en mä tiedä. Mä en tiedä mitä mä nyt. Mutta mä oon siis nyt tällainen prinsessa siis. Joo. No niin, mä oon modeli. Eikö tullut hienosti taas? Joo. Ei miksi toi tuli nyt eteen tähän, mutta no niin, jatketaan. Nyt taas jotain tämmöstä. Mikäköhän seuraava kysymys? Mä oon K-pop. Musta tuli rumi. Aika hieno. Tuossa ylhäällä näkyy missä kohtaa mä oon siis. Tuossa aika keskellä. Ja mä oon toi vaaleatukkanen tuolla, jos joku nyt ei sattunut tietämään jonkun päällä nytten. Ja nytten musta tuli tällainen ja nytten tanssi. Mä en siis enää tossa lopussa kuvaa noita parkoureja, vaan mä menen vaan eteenpäin ilman, että mä kuvaan niitä, koska mä en jaksa kuvaa. Muuten tästä tulisi aika pitkä videon. Joo, nyt mä oon cheerleaderi ja joo, nyt mä oon nafuri, koska en mä mitään halua olla. Niin mä niin. Ja nyt te näette kun minä voitin. Ja siis mä nyt kirjoitin tähän chattiin voitin ja yeah. Niin mä siis nyt voitin sen ja mulla on vähän yli 1 miljoonaa seuraajaa nyt, mut
Moikka!